enemmän kuin kiva ja ihana olla täällä. Rohkem kui tore on olla jälle siin. Kummallista, että tässä on vajaa 2 vuotta aikaa, kun minä olen ollut täällä. Kummaline, et sellest on vaid 2 aastat, kui ma olin siin. Ja kuitenkin tuntuu, että me olin viime viikolla viimeksi. Ja mulle tundub, nagu see oleks olnud alles eelmisel nädalal. Ihana nähdä teitä. On tore näha teid. Ja kun mulla ei nyt vaan ole sanoja kuvaamaan mun tunteita, niin uskokaa nyt vaan, kun mä sanon, että on ihana nähdä teitä. Ja kuna mul ei ole sõnu lihtsalt, et kirjeldada neid tundeid, mida ma teid vaadates tunnen, siis uskuge mind, kui ma ütlen, et mul on väga hea meel teid näha. Minul ka. Sinulla ka. Me tulemme tekemään tämän vuoden aikana semmoisen aika syvällisen matkan, niin kuin kärsimysviikon matkan läpi. Selle aasta jooksul me teeme ühe päris sellise sügava retke ja käime läbi siis sellest kannatusaja nädalast ja nendest sündmustest. Se on tavallaan huono, kun meillä jakautuu näin isoon pitkään aikaan tämä kokonaisuus. Osaliselt see on kehv, et see on nii pikka aja peale justkui ära jagatud, see tervik. Se olisi kaikkein parasta, kun se voisi mennä niin kuin ilta illan perään vaan läpi. Kõige parem oleks, kui saaksime üks õhtu teise järel käia need sündmused läbi. Mutta onneksi nämä taltioidaan ja toivon mukaan ne tulee nähtäväksi, niin voi ikään kuin kertailla aina ennen seuraavaa jaksoa, niin pysyy koko ajan kärryllä sitten. Aga õnneks Pluss Meedia salvestab kõik need õhtud ja neid on võimalik siis enne järgmist korda uuesti üle vaadata, et asjad tuleksid värskelt meelde. Minulla on niin kuin aina ennenkin, niin minulla on nyt se tapa, että minä yritän viedä teidät nyt mukanani siihen aikaan ja siihen paikkaan ja niiden ihmisten joukkoon, jotka ovat tämän nähneet ja kokeneet. Minul nii nagu ikka on see komme, et ma tahan teid ka sel korral võtta kaasa ja viia sinna nende sündmuste keskele, nende inimeste hulka, kes on neid asju pealt näinud ja ise kogenud. Ja aivan aluksi mä haluan kertoa teille Jeesuksen aikaisesta tästä pääsiäisjuhlasta ylipäätään. Ja alustuseks ma tahangi rääkida sellest Jeesuse aegsest paasapühast tervikuna. Mä tuun paljon puhumaan Jeesuksen ajasta ja temppelistä ja Jerusalemista. Ilman niitä ei voi ymmärtää, mitä tapahtuu. Ma räägin ilmselt väga palju Jeesuse ajast, sellest olukorrast, templist, aga ilma nende asjadeta ei saa tegelikult mõista, mis seal siis juhtus. Jeesuksen aikana juutalaisilla oli 3 jalkapatikkajuhlaa. Siis Jeesuse ajal... Vaellusjuhlaa. Mitä? Vaellusjuhlaa. Siis oli sellist 3 jala või 3 jalaga kas mingit rännakupüha või? Se tarkoittaa sitä, että vuodessa oli aina 3 isoa juhlaa, jonne kansa tuli, ja nehän tuli jalkasin pääasiassa. Ne siis tulivat kävellen sinne. See tähendas siis seda, et oli 3 suurt püha aastas, kuhu inimesed kõik tulid jalgsi kohale. See oli siis üks osa sellest siis pühast, et tuldi jala. Ja toivomus oli, että jokainen juutalainen tulisi aina silloin Jerusalemiin. Ja se idee oli selles, et iga juut tuleks sellel ajal Jerusalemma. Mutta se oli käytännössä mahdotonta, joten oli toive, että edes kerran elämässä pääsisi käymään jollain näistä juhlista. Aga kuna praktiliselt see oli tihti võimatu, siis tuli selline komme, et vähemalt kord elus peab juut käima ühel nendest pühadest. Juutalaiset oli hajaantunut, ne ei asunut vain Israelissa, vaan ne oli hajaantunut sinne Rooman valtakuntaan hyvin laajalti. Juudid ei elanud siis enam nagu Iisraeli piirides, vaid olid hajali puistatud üle siis selle Rooma kuningriigi või. Ja kun esimerkiksi Roomasta lähti jalkapatikalla kävelemällä tai aasin kanssa Jerusalemiin, se otti aikaa. Ja kui näiteks Roomast pidi jalgsi või siis eesliga koos minema, võtma selle tee ette Jeruusalemma poole, siis see võttis tohutult aega. Ja meidän pitää ymmärtää, että kun nämä ihmiset, jotka tulivat niille juhlille, ne oli uhrannut oikeastaan
valtavat määrät rahaa ja aikaa voidakseen tulla siihen. ja peame mõistma, et need inimesed, kes lõpuks tulid siis nendele pidustustele või seda püha pidama, nad olid juba ohverdanud tohutult aega ja raha selle peale, et nad üldse kohale saaksid tulla. Ne 3 juhlaa ovat pääsiäinen, Ja need 3 püha on siis paasapüha, helluntai, nelipüha, nämä ovat kevättalvella ja keväällä. need on siis kevad-talvisel perioodil. Ja sitten syksyllä on lehtimajan juhla. Ja sügisel on siis lehtmajade püha. No tänä päivänäkin ne 3 tärkeintä juhlaa. Ja täna päevalgi peetakse neid 3 siis suuremat püha. Ja nämä rytmitti ihan kaikkea sen kansan elämää. Ja need seavad kogu selle rahva elus sellise kindla rütmi. Jerusalemissa asui noin 25 000 ihmistä. Jerusalemissa. Jeruusalemmas elas siis umbes 25 000 inimest. Se oli aika iso kaupunki. See oli suhteliselt suur linn. Mutta kun oli pääsiäinen, Aga kui oli see paasapüha, niin esimerkiksi tämmöinen historioitsija kuin Josefus, siis selline ajaloolane kui Joosefus, niin hän sanoi, että siellä oli 1 100 000 ihmistä. siis tema ütleb ja kirjutab, et seal oli 1 100 000 inimest. Se on ihan mahdotonta. Ja see on tegelikult täitsa võimatu. Onko täällä ketään, joka on käynyt nykyaikaisessa Jerusalemissa? Kas keegi on käinud tänapäeva Jeruusalemmas? No niin. Ja nyt se Jeesuksen aikainen Jerusalem oli siellä muurien, ei näiden nykyisten, vaan niiden vanhojen pienempien muurien sisällä. Ja see Jeesuse aegne Jeruusalemm oli mitte nende praeguste müüride, vaid nende vanade müüride sees. Ja jos sinne laittaa vaikka 10 000 ihmistä, niin se on ihan tukossa. Ja kui sinna pista näiteks 10 000 inimest, siis see on täitsa täis. Sen takia, ja huomatkaa, että muurien ulkopuolella ei ollut asutusta. Ja pidage silmas seda, et selle müüride väljaspool ei olnud mingit asundust. Vaan ne ihmiset, kun tuli sinne, Vaid kui inimesed tulid sinna, ne asutautu siellä ympäristössä oleviin kyliin. siis nad paiknesid nendes ümberringi asuvates külades. Ja siellä oli teltat niillä. Ja seal olid telgid neile. Ja siellä oli valtavan iso alue, jossa nämä ihmiset silloin oli ja liikkui. Ja siis oli seal tohutu suur ala tegelikult, kus need inimesed siis pühade ajal nagu olid ja liikusid. Nykyajan tutkijat väittävät, että siellä näissä juhlissa oli 125 000 – 150 000 ihmistä. Tänapäeva uurijad väidavad, et seal oli 125 kuni 150 000 inimest. Ja ajattelin, että Josefus on liioitellut. Ja arvatakse, et see Joosefus on nagu liialdanud. Joo. Mutta kuunnelkaapa tätä historian tietoa. Aga kuulake nüüd seda ajaloolist fakti. Tällainen Rooman konsuli kuin Sestius Selline Rooma konsul nagu Sestius pyysi temppelin ylipappia arvioimaan lampaiden määrän, jota uhrattiin pääsiäisten aikana. palus, et ülempreester loeks kokku siis või annaks mingi numbri nendest lammastest, keda ohverdati paasapühade ajal Jeruusalemmas. Ja ylipappi ilmoitti tälle Rooman virkamiehelle, Ja siis ülempreester vastas sellele Rooma ametnikule, että pääsiäisen aikana uhrattiin 256 000 lammasta. 256 000 tallekest. Ja kun yksi lammas, kun se syötiin, se yksi lammas, kun se käytiin uhraamassa, sen jälkeen se syötiin, sitten tehtiin lihat ja se syötiin. Ja kui see lammas oli ära ohverdatud, siis selle liha söödi ära. Niin se oli 10 hengen ruokakunta aina söi yhden lampaan. See oli siis umbes 10 inimese kamp sõi nagu ühe lamba liha siis. Siitä tulisi jo 2,5 miljoonaa ihmistä. Siis selle järgi arvutades tuleks 2,5 miljonit inimest. Mä haluan kertoa teille vaan yhtä asiaa. Ma tahan teille nüüd rääkida ühest asjast. Siellä oli järjettömän paljon ihmisiä. Seal oli ikka meeletult palju inimesi.
Nämä asiat ei ole tapahtunut missään tämmöisessä niin kuin, syrjäkylällä. Siis need sündmused ei ole juhtunud või leidnud aset kusagil ääremail või äärelinnas. Ja toinen asia, minkä mä haluan piirtää teidän sieluunne. Ja teine asi, mida ma justkui tahaks kirjutada teie hinge. Kaiken keskus oli Jerusalemin temppeli. Absoluutselt kõige keskmes või keskuseks oli Jeruusalemmas tempel. Kun te tänä päivänä menette Jerusalemiin Kui tänapäeval minna Jeruusalemma, ja menette itkumuurille lähete Nutumüüri juurde, ja te katsotte sitä itkumuurin korkeutta, se on semmoinen tukirakennelma. vaatate seda Nutumüüri siis kõrgust, Se näyttää valtavalta. see on ka tohutu. Todellisuudessa se oli ihan pieni osa sitä oikeaa muuria, mikä siellä oli. Aga reaalselt see oli vaid väike osa sellest päris müürist, mis seal kunagi oli. Se on 1/3 sitä todellisesta muurista. Ainult kolmandik sellest, milline see müür tegelikult oli. Se Jerusalemin silloin Jeesuksen aikaisen temppelialue, se oli yksi sen maailman semmoisia suurimpia nähtävyyksiä. Siis selle templi alal Jeesuse ajal, mis oli, siis seal oli üks maailma kõige suurimatest nagu väljakutest. Siihen temppelialueelle mahtui 11 jalkapallokenttää. Sinna mahtus 11 jalgpalliväljakut. Miettikää. Mõelge. Ja tämä on kaiken niin kuin tapahtumien se niin kuin keskusnäyttämö. Ja see on nagu kõikide sündmuste selline keskne väljak. Eli painakaa mieleen. Jätame selle meelde. Siellä oli käsittämättömän paljon. Seal oli tohutult palju. Ihmisiä oli joka puolella. Inimesi oli igal pool. Kukaan ei voinut olla salassa. Keegi ei saanud olla nagu üksinda või eralduses. Ja tällaiseen porukkaan Jeesus tuli. Ja sellise hulga keskele tuligi Jeesus.